Hirvee. Hammat mulla läskillä olisi nyt maistelussa Norrin paska snaskpot karvanaama. Joo. No. Tuoksu on ainakin erittäin miellyttävä. Kokeillaanpa, mitä nämä maistuu. Lotsauppia vähän pitää antaa. Tei taas iien pala. Mähän oikein herkullista ja kermaisaa. Tää on vähän leipääkin. Se on mun mielestä parempaa kuin se polokneeseen. Aika hyvää karvanaamaa. Tälle pitää antaa 4,5/5. Suosittelen kyllä testaamaan tuota. Mutta että hei, ruoka ei olisi liian terveellistä, niin olisi pieni päärinä juoma. Hyvät päivät vaan kaikille. Se on morjesta.